Siinä on Rautsilla nyt taas toinen mestai, mutta peli voi kääntyä äkkiä. Sinne sujahtaa. Nätti tusina siitä. Tuleeko jopa 15? Ei ihan tuu, mutta punainen jäi keskelle alle. Ei varmaan muuta voi koittaa takamaski. Punainen keskelle tai sitten itse asiassa keltaistakin voisi lyödä kulmaa, on vähän hankalampi, mutta jos nyt ei mene toi punainen keskelle, niin Villellä on kyllä sitten taas todella hyvä paikka mennä. Päätyy asti. Et veikkaan kyllä, että joko keltaista tai valkoista lyödään. Itse henkilökohtaisesti tässä mestassa koittaisin punasta keskelle. Sen verran on perässä oisin, että Joo, eikä missään. Jos se menee pussiin, sitten on taas kaikki alla. Että 2 palloa pisteellä, 3 hyvin pelillä ja valkoinen keskellä pöytää. Ja Rautsin tuntija se varmaan koittaa sitä. Joo, kyllä se hurja kaveri on kyllä itseluottamusta on kuin pienessä kylässä. Juuri näin. Tässä korostuu... Kutska ja Kaisan päälle. Joo, että 8 taitaa tulla. 8. En tiedä, osuuko valkoiseen. Nyt tietysti toi pitää lähteä mittaamaan kyllä. Kyllä tässä näkyy tämä pöytien erilaisuus verrattuna vanhoihin Kaisa-pöytiin. Ei olisi vanhalla pöydällä voinut täysiä lyödä. Mutta tässä pyramidityyppisessä pöydässä niin se pussi ottaa sen paljon paremmin kovalla kuin hiljaisella jopa. Tuo oli todella miesmäinen ratkaisu. Ja jos ohi meni, mutta ei se noin olisi mennyt, että laski olisi vielä tullut. Kyllä. Nyt nopeasti taas peli kääntyy, ei tässä mitään. Nyt on 29/31 tehty, riippuen vähän tuliko siinä se valkoisen toinen nakki ja keltainen pelille ja tästä voi painaa vaikka päätyy asti, ei näistä tiedä. Tää se tässä just pelottaa, että mä tein 5-6 tuolla SM-karsinoissa, että kun hän Rautsi tee nyt tosta, mä joudun maksaa sille sit kapilaattorimaksuja tossa. Niin, tästä tosiaan on mahdollisuus tehdä 64. 5-7 tai joku tämmösen. Niin. Tässä on mahdollisuus tehdä 64 pisteen sarja, mikä on todella harvinaista Kaisassa. Paljon se Jarno nyt on tehnyt? Nyt on 31 tehty, -4 lähdetty ja 27 taulussa. Nohoi. All right. Joutuu Hämäläinen kohta maksumieheksi. Maksan mielelläni. 37 tehty ja loppua ei kyllä näy. Että nyt jos tosta 43 tehty Kaisa keskelle punaisen päälle, niin alkaa olla aika lailla peli läjässä. Kaisa keskelle punaisen nakki päin ja valkoinen kulmaa. Niin joo, siinä on myös tämmönen nakkimiehen ratkaisu. Itse pelaisin päälle mieluummin, mutta nakki totta kai. Nakki siihen päin ja valkoinen jää alle. Ja veikkaan, että tuo punainen pisteeltä ei näy tonne valkoisen kulmaan, mutta veikkaan, että lähtee kyllä tähän nakkijuttuun. Eli siitä juntalla keskelle ja nakki näin punaiseen. Ei jäänyt oma siihen paikkaan. Otti varmat pois ja ei lähtenyt hiivittelemään. Pitkä on sarja kuitenkin. Nyt on 45 pistettä taulussa, eli 49 tehty. Toivottavasti koitti päälle nyt. Tästä pitkä punainen kulmaa, niin alkaa olla. Ja 52 taulussa ja Kaisan päälle. Rautsi hei, valkoista hiljaa kulmaan nyt. On kyllä päätön jätkä. Ei voi muuta sanoa. Nyt on sitä Kaisaa niin kuin parhaimmillaan. Tää on nyt sitä, mitä mä luulen, että tää saattaa vielä jopa mennä. Noin. Mahtava lyönti. On se järjetön näin. Ja 48 taulussa ja nyt Keski-Kaisa punaisen nakilla ja peli on poikki ja 64 sarja. Mikä on ihan sairasta. Nyt joutuu jo maksumieheksi. Nyt jätkät näette muuten mieletöntä Kaisaa. Tästä keltainen työnnöllä pussi ja sieltä 3 vallin kautta nakit tuohon pistepunaiseen tai sitten alapalolla tuohon sivupunaiseen. Joo, tosiaan sarja lähtenyt -4, eli 52 tehty, 48 taulussa. Kaisa riittää punaisen nakilla. Keskeltä, ja noin! Kyllä, 64 pisteen sarja. Aivan käsittämätöntä! Voiko ensimmäinen Suomen mestaruus tulla hienommalla tavalla? No ei varmasti, että tässä joutuu niinku pistää kättä taskuun nyt. Hämäläinen joutuu kirjaimellisesti maksumieheksi. 39 -4 oli perässä, 1 paikka ja suoraan poikki. 64. Onnittelut Rautsille ja Villelle ja kaikille finalisteille. Uskomaton suoritus. Ei voi muut sanoa. Tosiaan Villellä aika kylmää kyytiä 2 pelissä.
On se Jyväskylän oma poika. Ei se tunne paineita ollenkaan. Ja niin kuin huomaatte, niin Marko Rautiaisella on tommonen suht uusi Zenitti käytössä. Kerran purtu poikki Mikkelissä, liimattu kasaan ja nyt maailmanmestaruus ja nyt Suomen mestaruus. Sillä lailla. Hyvä Marko. Rautiaisen Marko tuli tänne koppiin kertoo vähän isommat fiilikset tosta aivan sairaasta finaalista, voisiko sanoa. Kerro nyt ensin, miten se lähti. 60-0, 10 minuuttia. No se meni hyvin. Sanotaanko näin, että siinä ei oikeastaan tullut, kun tuli yksi helppo ohilyönti, mutta Ville ei sitten rankassu ja mulle sattui jäämään vielä. Aika helppo erä oli pelata se. Joo, tässä voi sanoa, että mä en sitten koko pelin nähnyt. Mä en nähnyt yhtään ohilyöntiä. Ja sitten toi toinen finaali, mitäs hetkinen, 39-4 perässä. Ja Ville jättää keltaisen alle. No sitä mä en käsitä, miksi se jätti sen keltaisen. Ei vaan joskus tulee se mielenhäiriö vanhaakin ihmiseen. Että siinä oli vaan hyvä paikka tökkiä ja en mä tiedä. Kyllä mä olisin nyt sen lopettanut varmaan sen sarjan, jos... Joo, pelihän loppuu 60, niin päätit tehdä sitten 64. Kyllä, mahtava sarja oli ja kiva oli tehdä. Ja joo, tässä on muutama kaveri kysellytkin, että onko koskaan tehty SM-kisoissa yli 60. Ja on se kyllä piru harvinaista, mutta väittäisin, että oli ensimmäinen kerta, ainakin finaalissa. Hieno juttu. Ja tässä on nyt kysymys Rautsille tullut, en taas tiedä mistä, ei ole nimeä näkyvissä, mutta kysytään, että mikä on enkkasarja? Käsittääkseni puhutaan nyt Kaisasta. Kaisasta, että mitä on tehnyt. Niin paljon on niinku ennätyssarjaa, että joskus pitkä. Joku 168 pistettä voi olla suurin sarja. Olisiko semmoinen? 168, se on ihan varteutettava. On, mutta 60 sitä mä teetään harvoin. Näinhän se on, ja 64 pitää joskus tehdä. Pelimiehet lopettaa 60 ja sitten ne, ketkä haluaa leijua, niin pullistelee ja jatkaa sarjaa. Toi on täysin totta, mä täysin samaa mieltä tästä asiasta. Mutta se oli aika hurjan näköistä peliä. Ei siinä jäi se perinteinen valkoisen työniminen aika vähälle tuosta teidän finaalissa muutenkin. Et se oli aika rempsetä menoa. No se oli rempseet menoa ja en mä tiedä, vaikea on nyt sitten miettiä yhtäkkiä äkkiä, että minkä takia ne kaikki meni, mutta täysin kun lyö, niin aina tulee nakkia ja pilliksi päälle. Näin se vissiin kävi tuossa äsken ainakin. Joo, ja tuossa oli muutama ihminen ihmetellyt, kun kaikilla on nykyään hirveän uusia keppejä ja ruuvaillaan niitä kasaa ja on laatikoita. Sulla on tommonen suhteellisen tuore Zenitti kertaalleen poikkipurtu, tehty kaksosaiseksi kerraseen. No, sille on tehty vaikka mitä. On tässä suunniteltu, että se yli ajetaan autollakin, mutta kyllä se nyt vielä näköjään toimii. Hyvin näyttää menevä. Se alkaa olla kunto kohdallaan. Se löytyy ensi vuonna Kotkasta MM-kisat sinne puolustavana. Joo, kyllä. Sinne puolustavana pelailee, mutta kyllä mä varmaan snookeria pelaan ensi vuonna jonkun verran enempi kuin mitä. No niin, siitä lähdetään hakemaan uutta vallatusta sitten. Siitä haetaan aika se kutakin. Niin, mä käsittelen, että teillä on täällä Jyväskylässä aika, voisiko sanoa pienessä noin kaisapöydät nykypäivänä. No nyt on yksi, kun toi tuli ostettua Nymanin Jarmon kanssa puoliksi. No, tämä kyseinen pöytä. Kyseinen pöytä. Kyllä se pitää, jos yli 60 tekee, niin pitää omaksi hommat. Joo, mutta se oli ostettu jo sitä ennen. Mä ajattelin, että tehdään se nyt omalla pöydällä. Sä olit saleteissa. No sitä mä en tiedä. Ei, tosi mukava oli katsoa ja selostaa, vaikka ei siinä paljon kerennyt puhumaan. Että olin tulossa tosiaan siirtää kuvaa siihen ensimmäiseen erään ja se oli yhtäkkiä 58-0. Ajattelin, että katsellaan sitten seuraava erä. Ja tosiaan on hyvä, että katseltiin. Tuli erittäin hyvää saumaa. Kyllä, olisi se kiva itsekin joskus nähdä jostain. Kyllä käsittääkseni nauhalle menee kuvatut pelit, eli viimeinen erä ainakin löytyy dokumenttina sitten myöhemmin, kun saadaan ne pakettiin. Hyvä, niin pääsee kämpillä herkistelemään. No niin, ei muuta. Kiitoksia tästä. Kiitoksia. Ja onnet ollut vielä kerran. Kiitos paljon. Sain sisäpiirin tieto, että finaalissa tehty suoritus 64 pisteen sarja oli ilmeisesti ainoa finaalissa yli 60 pisteen sarja koskaan tehtynä Kaisassa. Jyväskylän Playersia edustaa ensin maailmanmestaruus ja sitten vasta Suomen mestaruus, mutta sama kai se miten päin. Marko Rautiainen!